Tervetuloa taas tähän meikäläisen golfiprojektin kimppuun, ja nyt olisi tarkoitus alkaa valmistelemaan tämä niin sanotusti kokonaan siihen kuntoon, että tämä pystyy alkaa jossakin vaiheessa hiomaan ja sitten vähän pohjamaalaamaan ja ylipäätään tekemään pohjatöitä tähän maalinpintaan. Mutta kuten näkyy, niin tuo takaluukka on tuolla jo pystyssä ja siitä olisi tarkoitus irrottaa tuo lasi nyt ensimmäisenä irti. Sehän on liimattu sinne. Ikinä en ole ottanut irti mitään. Mulla on tämmönen Piilteeman lasin irrotusnaru tuolla olemassa, niin katsotaan nyt saadaanko me se pohjes vai meneekö se rikki. Luultavasti se sälähtää rikki. Sen verran me tiedän, purkamokaveri sanoo, että sahaamaan ei saa mennä sitä lasia tai tiivistettä, että siinä vaiheessa se räksähtää rikki, jos sitä alkaa sahaamaan. Eli pitäisi periaatteessa vettää vain yhteen suuntaan, että se tavallaan repisi sen tiivisten sieltä pois tai sen liiman pois. Mutta ei siinä. Tämä alkaa purkamaan ensin kaikki mahdollinen pois tuosta takaluukasta ja sen jälkeen vasta yrittää lasia ottaa pois. No niin, sitten on aika alkaa rikkomaan tämä tuulilasi, eikä tämä takalasi. Olisiko tuo tuolla? Ei mene tosta ainakaan. Ei. Olisiko se täältä sisäpuolelta sitten? Tuosta sen ehkä saapi tuolla tulemaan sen, mutta tietysti ensiksi tehdään reikä tähän. Jes, sehän tulee sitä läpi. Noniin, sit vaan lanka vaihtuu. Miehän olikin ostanut tätä punottua messinkilankaa, niin tällä nyt voi ehkä vähäsen sillä sahata, mutta ei varsinaisesti sahata, eikä kannate. No niin, no siellähän se on, mutta millä saat tuon sitten poistuta? Mainintahan oli tässä, että tämä on 2 henkilön hommaa lasin poistaminen, mutta katsotaanpa nyt onnistuisiko. Staat tuolta tuo. Näin. Meillä on lanka läpi. Meillä on lanka läpi. Noin. Hitaasti mennään, mutta ei tämä kyllä muuten tule kuin sahaamalla, että en tiedä näkyykö sinne edes mitään. Ja sinänsähän tässä on niinku ihan sama, koska tämä maalataan nyt tämä koko juttu, niin ei haittaa, vaikka nyt naarmuja tuleekin tänne joka paikkaan tästä, että sinänsä ihan sama. Mutta antapa jotenkin niinkö. Mä en tykkää tästä. Lasiko on nyt pois, niin minä tuossa hioin jo tuon konepellinkin ja kävin nuo kiveniskimet läpi. Ihan 120 paperilla vein ensiksi. Tai siis oikeastaan vein 240 paperilla ensiksi, sitten kävin nämä kiveniskimet 120 paperilla aukasin, että minä sain ne tavallaan ihan pellille asti tuolla. Niissä oli ruostetta jonkun verran.
En tiedä sitten pitääkö niitä pakkalata vai ei, että piettääkö se hiomaväri. Tuossakin esimerkiksi tuntuu nyt kuoppa. Hioin sen sillä lailla tyhmästi, että painoin sitä aika lailla. Näitä nyt ei kestäisi kauheasti varmaan painella tuolla koneella, jos niitä hioo. Ja tosiaan sähkökoneella hioin tuon konepellin ja kävin nyt veljeltä hakkeen tuosta. Lainaan tämän paineilman epäkeskon. Mä tilasin itsellekin eBaystä eikä AliExpressistä tuommoisen, maksoi 30 € suunnilleen muistaakseni. Sillä nyt yhden auton varmasti hioo tuolla 30 vehkeillä, mie luulen. Mutta minä alan tätä nyt tässä paukuttaa tätä. Varmaan tuon katoja nämä kyljet nyt käy läpi. No ovet minä varmaan ehkä jätän vielä hiomatta, koska minä nyt en tiedä, että käytänkö minä näitä ovia vai käytänkö minä ne toiset ovet, mitkä mulla on tuolla. Jos minä käytän ne toiset ovet, niin minä ne toiset ovet puraan niin sanotusti kokonaan. Ja maalaan ne ja sitten vasta kokoan ne. Nämä saa nyt tässä olla sen aikaa vielä paikallaan. No niin, väliaikaraportti tästä hiontahommasta. Katto ja kyljet on nyt saatu käytyä läpi ja minulta ovia vähän kattelin. Tuolla kuluneella paperilla nyt hiepasin näitä vähän sen auki, että minä näen, että kuinka paljon niissä on pakkelia. Ja tästä nyt näkee, että siellä on aika reilusti pakkelia ja tuossa näkyy itse asiassa tuommoinen aika terävä tuommoinen patti. Eli tämä on varmaan mennyt sisälle tämä ovi ja kun se on oikaistu, niin sinne sitä ei ole viihtitty kunnolla tehdä, niin tuonne on jäänyt tuommoinen terävä lynkky ja mien olla tuosta ovesta kyllä tekemään. Sama on tämä. Täällä on teräviä tuommoisia suuria laajoja taitoksia, eli tuossa menee tuonne asti. Ei meikäläisen tajoilla kannata alkaa värkkäämään näistä, koska mulla toiset ovet on, joissa on vaan ruostevauriota. Muistaakseni mä oon käynyt tuon oven kattoon sisäpuolelta, ja siellä on aikamoiset lommot tuolla sisäpuolella, eli siinä on varmasti paljon pakkelia tuossa ovessa. Eli ne unohdetaan. No sitten Vänkärin kuskinovi näyttää ihan okolta. Siinä ei ole minkäänlaista, ainakaan en löytänyt vielä pakkelia sieltä, en saanut hiottua sitä niin paljon, mutta minä luulen, että tämä ovi on ok. Mutta tämä Vänkärin puolen etuovi, niin täällä on samat hommat. Tosi pitkä raita menee, eli on käynyt varmasti tästä kohdasta niin lynkysä tuo ovi, ja ei ole kunnolla oikastu, niin siinä on jäänyt tuonne terävä patti, ja siinä on pakkelia varmasti monta milliä, eli hylkyyn menee tämäkin ovi. Mutta mietän tämä nyt kesken. Mä alan nyt purkaan tuon oven kuitenkin palasiksi, eli minä maalaan ne molemmin puolin nuo ovet sillä värillä, koska minä haluan tästä autosta sen värisen kuin se on, vaikka ei tarttis, mutta koska me joudun ne eri väriset ovet maalaamaan, niin minä maalaan kaikki nuo ovet sitten kuitenkin kerrallaan. Ovetkin jo purettuna tässä, ja tuossa on se Vänkärin takaovi, ja tässä on nyt nämä ovet, mitkä mulla oli tuolla varastoissa, ja tämä on kuskinovi, ja tämä on oikeastaan pahimmassa kunnossa. Tuossa on ruostetta, ja tuolla on vähän ruostetta, ja tuo alaosa, mutta nuokaan ei ole tuosta pintaruostetta suuri osa noista, mitä tuossa on. Eli ei ole mitenkään pahaa. Tässä on takaovi tälle puolelle, ja sielläkään nyt ei ole mitään muuta kuin tuolla tuo pienet ruosteet tuolla. Ja me katsoin tuolta toiseltakin puolelta, niin se ei tuonne saumaan edes mene tuo ruoste. Eli sillä on nyt pieni saumavaurio tuolla toisella puolella yhdessä vai kahdessa ovessa, mutta se ei ole sinänsä, että se olisi siellä niin tavallaan sitä saumaa, niitä kahta peltiä vasten, niin se ei ole siellä kuitenkaan se ruoste. Eli tulee ihan hyvät näistä. Kävin hakkeen meidän puhaltimen, velipoja ja minun puoliksi oleva hiekkapuhali, ja minä nyt puhaltelen nuo kohdat, mitä tässä on, nuo ruostekohdat, niin pois tuossa ulkona. Puhallus valmis, hiekkaa meni semmonen varmaan puolisen säkkiä. Tuohon ei mikäänkaan taloudellinen vekoti ole sillä niin tuo hiekan kulutuksen suhteen, mutta kyllä sillä tuon puhallutuksen sai tehtyä. Just tämmöisen pikkuhommiin oikein mainio vekoti, jos vain on tuommoinen isompi kompura. Pienellä kompurallahan tuolla ei tehdä yhtään mitään. Mutta joo, ne olisi nyt puhallutettu, ja seuraavaksi alkaa se tylsä hionta homma sitten. Pari väriraitin pussia on taas. Kävin tosiaan väriraitista hakemassa kampetta, mistä minä nyt yleensäkin käyn hakemassa kaikki minun maalaustarvikkeet ja muut jutut. Ja täällä on filleriä. Mulla on tuolla toinenkin purkki, se
varjofilleri oli kuulemma loppunut, tai sitä ei enää saa, mitä mä oon ennen käyttänyt. Ja tässä oli ilmeisesti nopeampi kovete tässä, että pitää olla pikkusen hopumassa tekemässä tuota hommaa sitten. Mutta tämä nyt ei varmaan tässä vaiheessa vielä ihan tällä videolla tule käyttöön kuitenkaan, mutta mulla on tosiaan täällä 120 paperia ja 240 paperia ja kuppeja samalla. Niin, sitten tämä on mielenkiintoinen. Patrick sieltä sanoi mulle, että ottaa tämmönen, että tällä on helppo hioa käsiin. Tämä on nyt semmoinen lätkä, tämmöinen pehmeä lätkä, mihinkä saa tämmöisen pyöreän paperin kiinni. Niin täytyy kokeilla. En ole tosiaan itsekään tiennyt, että tämmöisiä on olemassa. Ihan hyvä idea oli tuo. Ja täällä toisessa pussissa taisi olla, täällä on näitä pehmopapereita. Tämmöisiä, missä on tämmöinen pieni vaahtomuovi tässä yläpuolella. Eli nämä ei ole niin raakoja tavallaan noita kulumia kun hioo, niin nämä ei antaa pikkusen periksi. 400 taitaa olla pikkusen liian karkea. Että voisi olla, että no täytyy nyt katsoa, minä ehkä tällä 400 ensiksi hion sen tuon fillerin sitten ja käyn vielä varmaan 600 ehkä läpi ennen maalausta sitten. Minä nyt en muista, mä muistaakseni viimeksi kävin, mutta minä kävin vesihioma-paperilla ja 400, mutta jos käy tuolla normaalilla kuivalla, niin se voi olla, että se jättää vähän jälkeä sitten siihen ennen pintaväriä. Mutta minä palaan nyt hiomaan noita sisäpintoja tuolta ja minä kokeilen nyt tätä uutta kumikäsilätkää, että minkälainen tällä on hioa. Mulla on tosiaan 240 paperi tässä ja minä nyt en tiedä, että tämäkään varmaan olisi välttämättä tarttunut näitä alkaa maalailemaan sillä pohjamaalilla, mutta tuo vielä tuosta irti. Mutta minä nyt haluan, kun minä en osaa maalata niin hyvin, niin minä tiedän sen pinnan tulee, tai siis minä tiedän, että sitä väriä tulee samaan verran sitten joka paikkaan, kun mulla on joka paikka samaan väriin. Että jos mulla olisi täällä mustaa ja mä tänne nyt alan tunkea mustaa maalia, niin minä en sitä näe, että onko mulla sitä maalia nyt siellä niin paljon vai ei, mitä pitää olla. Tai että sitä tulisi suunnilleen samanlainen sitä pinnasta niin sanotusti joka paikasta. Mutta tuo pitää tosiaan vielä irrottaa tosta. Joo, kyllä se sitä painuu sen verran. Kyllä tämä on semmoinen Asko Approve. Rekotin kyllä ihan täysin. Aika mielellinen pitää käsissä. Tuntuu hyvin joustavan noihin tuollaisiin niin sanottuihin tiukkoihin paikkoihin. Mutta eipä siinä, minä jatkan tätä hiomista. Tässä nyt ei ole kauheasti nähtävää. Tämä nyt on tätä paperin liikuttelua tässä maalipinnassa vaan. Nyt alkaa olla koko kori niin sanotusti käyty läpi hiomapaperilla ja kaikilla semmosella, millä me sen niin koneellisesti pystyn käymään läpi. Tietenkin me on nämä käynyt tästä nämä ovien sivut ja muut nyt niin tällä käsipaperilla ja 240 karheudella vaan läpi. Niihin nyt ei hirveästi tarvitse muuta tehdä. Sitten me kävin tällä, onko tämä nyt nailonin rulla vai mikä tämä on, niin kävin kaikki nämä hankalat kohdat läpi. Tosi kätsy siihen hommaan, en edes huomannut, että mulla oli tuo. Tuo on suunnilleen varmaan samaa karkatta, kun 120 paperi olisi, niin ainakin se näyttää, että se tekee samanlaisen jäljen esimerkiksi tuohon. Mutta kaikki tämmöiset kulmat ja muut pitää vielä käydä, niin kuin tässäkin esimerkiksi on, niin en ole päässyt tekemään tuolla normaalipaperilla, niin täytyy käydä vielä karhun kielellä sitten läpi. Ja sen jälkeen pystyisi alkaan varmaan niin sanotusti maalailemaan. Nämäkin kävin läpi täällä, missä oli halkeamia tässä sauma
mikä tämä nyt on, saumatiivistettä vai saumaliimaa, mitä sinne nyt laitetaan, niin siellä oli pieniä halkiemeja ja osassa paikassa oli vähän ruostettakin. Tuolla itse asiassa näkyykin pikkusen vielä ruostetta tuossa, tai ruosteesta jäämiä näkyy tuossa. Eli me on kaikki nämä ajanut, missä nyt on ollut halkeamat, niin auki, ja niihin pitää nyt laittaa sitten tuohon puhtaalle pellille RM40 ja sitten niihin tuo sauma liima vai mikä se nyt on, mutta sitä kuitenkin, sitä mitä me tuonne pohjaakin laitoin noihin saumoihin, niin laitan noihin sitten. Aukot on teipattu ja auto on käyty läpi. Ihan tinnerillä kävin tällä kertaa läpi, vein kaikki niin sanotusti rasvat pois tuosta, tai no oikeastaan pölyn pois kaikki mikä siinä oli. Me ensiksi sen imuroitti ja sitten vein tuolla tinnerillä pois sen. Me käyn vielä ennen kuin me alan maalaamaan, niin tuolla Sickensin M700 tämän koko auton läpi, eli pyyhin kaikki nuo rasvat, mitä siinä nyt on, ja silikonijäämät, mitä siinä nyt lähtee hyvin pois, jos siinä on jotakin vielä. Mutta ennen kuin me alan maalailemaan, niin me vielä käyn nämä läpihiotut kohdat tuolla pitkällä lastalla läpi, että me saa vähän niitä tasoitettua sillä lailla, että niissä ei olisi näkyy sitten sitä kuoppaa, vaikka siinä nyt hiomaväri tuleekin päälle, mutta mie päälle, että se hiomaväri ei välttämättä osassa kohtaa ole tarpeeksi täyttävää, että sillä saisi niin sanottu hävitettyä nuo kuopat tuosta. Ja tuli hommattua tämmöistä opastajapinnoitetta, guidecoatia. Tämä on oranssin väristä ja varmaan toimii paremmin sitten, kun se on harmaana tuo pinta. Niin me nyt laitoin näihin kuoppiin jo väriä ja katsotaan, me haluan nyt testata, että toimiiko se sillä, että sillä näkisi, että koska se alkaa olemaan niin sanotusti suora. Kun mie en nyt oikein osaa noita itse kauheasti kokeilla. Tämän mie niin tiedän tuossa, niin siinä on ihan selvä semmoinen kolo, mutta noita kun kokeilee, niin ei meikäläisen harjaantunut sormi ei vielä ehkä ole niin harjaantunut, että olen täysin varma, että niissä on kuoppa tai ei. Mutta minäpä alan nyt tuolla pitkällä lastalla käymään noita vähän läpi. Ja varmaan pitää sillä niin ristiin yrittää pukkia, että ei yhteen suuntaan, vaan ne voi olla, että ne tasoittuu vähän paremmin. Hionta on suoritettu nyt loppuun niin sanotusti tälle koriosalle ja konepellille tälle puolelle. Toisen puolen me ei varmaan ehkä kans maalaan sitten, mutta me käy sen vaan karhun kielen läpi. Sillä ei ole oikeastaan mitään semmoista, mikä tarvitsisi sen enempää muuta kuin karhennusta ja maalaa värillä vaan sen sitten päälle. Mutta tuo guidecoat niin toimi minusta aika hyvin. Ainakin minun harjaantunut sormi, mikä tässä on, niin se ei tunne enää tässä minkäänlaisia noita painumia, kun tuolla tasalätkällä veti ne. Ja se tuntui aluksi, että se ei niinku tartu oikeastaan tuohon pintaan ollenkaan, mutta kun sitä oli laittanut siihen ja sitten alkoi hiomaan, niin se pysyy yllättävän kauan aikaa täällä niin sanotun kuopan pohjalla tai niin kauan aikaa, kunnes siihen tuo hiomapaperi osui. Eli on varmaan ihan hyvää ainetta käyttää, jos ei ole ihan varma näistä, että kuinka hyvin osaa hioa. Auttaa paljon. En nyt muista paljon tuo maksaa, mutta ei tuo varmaan ihan hirveän kallista ole. Ja sitäkin saapi Tornion Väriraitista, mistä mie nuo kamppeet hommaan. Ja kiitoksia vielä kerran Väriraitille tämänkin jakson niin sanottuihin kuluihin, eli maalikuluihin ja hiontavehkeisiin osallistumisesta. Mutta eipä siinä. Ensi kerralla jatketaan sitten maalailun parissa. Tältä kertaa morjens!